Rami Määttä, HPK tänään niukasti lopulta voittomaalikisassa parempi. Minkälaisia mietteitä illan pelistä? Joo, eka erä oli vähän kehno meiltä. Tokas annettiin halpoja maaleja ja kolmas oli sitten hyvä nousu rinnalle, mutta ei riittänyt voittoa. Olit tänään kapteeni C-rinnassa Ässien logo. Minkälaisia tunnelmia se herätti? Saada kasvattaa henkisesti 10 senttiä ylöspäin, saa olla kapteenina tämmöisessä kunniallisessa organisaatiossa kuin Porojässät. Minkälaisen hengennostatuspuheen pidit ennen ottelua tuossa, kun joukkue kokoontuu maalivahdin ympärille? Lyhyesti kerroin, että meillä on sama vastus viikon päästä lauantaina, että nyt haetaan vähän asetelmia. No, miten muuten kauteen valmistautuminen on sujunut henkilökohtaisella tasolla? Hyvin on sujunut, kova ollaan menty. Että ei ole paljon ollut lepopäiviä, mutta ei sitä pidäkään. Kunnossa ollaan, Rami Määttä on iskussa. Elämässä kunnossa, pommi varmasti. Eikö näitä kliseisiä ole, voi tulla niin fysiikkavalmiukselle kysymys. Niin, muun muassa puolimaratoni tuli juostua, kuinka tyytyväinen olet siihen suoritukseen? Niin, no sehän oli jo keväällä, mutta persoonan besti 1.37 oli aika. Huomenna jatkuu sporttiin vastaan, minkälaisia terveisiä Ässien kannattajille? Saapukahan hallille katsoa generaalia, että siitä haetaan jo pikku semmoista maustetta. Viikon päästä pelattavaa HPK-peli. No niin, kiitos ja tsemppi.